Moira geht dann auch und wir drüber da ist da so ein bisschen nüt, ja, nüt, was da, aber du hast das da. Und du hast voll Barbetrolle, was kommt, ich werde gerade das da. Mutter, wir haben das da. Man, die haben mich gesungen, Mutter, ich denke, ich war. Und dann tut es da, wir haben wieder ein Animatioid. Mä en osannut säädä sitä nopeutta, tai mä säädin sen vahingossa. Sillä sit mä sit se ei enää suostu säätää sitä takaisin sellaiseksi hitaammaksi, mutta yhtäkkiä mun kaveri vaan alkaa kriitisoimaan tai et sä sitä saa säätää tätä musiikkiä. Yks toi mun eka animaatiovideo. Kaks ei kaikki oo heti synnystä sellaisia. Joo, nyt mä tiedän, mä editoin tolle. Niin, ja tosta pitäisi pitää tehdä tota ja tota, en mä tiedä kaikkea. Iketa heti tolle. Siis mieti ite. Mä en kestä. Kaikki on synnystä. Jotain tekniikkahulluja. No, sitten seuraavan kommenttiin, joka on samalta henkilöltä. LPS4Foxilta. Ai ihana nimi, ei yhtään kuule kiinnosta sulle, jos et osaa itekään tee yhtään animaatioa. Sä oot ihan sairaan huono animaatioiden tekemisessä. Että se oli vasta toinen toinen animaatiovideo. Sä meet vaan kommentoimaan jotain kauheeta sinne. Niinku, älä mitä, mä en kohtu enää sun kaveri, koska se niinku kriitisoi heti mun toista animaatiovideoa ja ensimmäistä. Et joo, sä et saa tehdä yhtään mitään, sä oot niin idiootti ja kaikkea tollut. Mä niinku, vähän niinku rakeen sulle sit huomen koulustusta, tai yli huomenna koulusta. Että häistä sinä vittu. Ettäs niin. Jotti mieti. No, ennen kuin mä aloin liikaa kritisoimaan, niin moikka. Ja tässä tuli vähän pätki. Moikka. Ja yksi. Tuntuuko se just yhtään kivemmalta? Kun sä oot kirjoittanut sen kommentti. Joo, joo, se on ihan fiksu. Sä oot kirjoittanut kommentti. Joo, joo. Niin. En mä vaan kestä. Mä en kestä sitä. Tuntuuko se susta yhtään kivemmalta, että sä oot sanottu jollekin tolleen? Ajattelin, miltä siitä itsestä tuntuu, että silloin niinku sanottu tolleen. Mieti itse, jos sulle sanottais tolleen. Se on uuden mahti siitä mieltä, että tässä tulee tätä musaa. Hey mama, don't stress your mind, we coming home tonight.